Hei! Muista tilata tämä podcastit suomeksi. Podcasts in Finnish, soittolista, niin saat tiedon uusista jaksoista. Voit myös käyttää tekstityksiä videon asetuksista. Tänään me pureudutaan yhteen suomalaiseen vapaapäivään, joka saattaa herättää kysymyksiä helatorstaihin. Se osuu aina keväälle, mutta mikä sen tarina oikein on ja miksi se tuntuu olevan niin iso juttu täällä? Enemmän ehkä kuin pelkkä vapaapäivä. Lähdetään selvittämään tätä. Juuri niin. Ja onkin kiinnostavaa, miten helatorstaissa yhdistyy se vanha uskonnollinen perinne ja sitten tämä hyvin nykyaikainen, voisiko sanoa maallinen tapa viettää sitä. Joo. Katsotaanpa vähän, miten nämä ulottuvuudet kietoutuu yhteen ja mitä se oikeastaan kertoo suomalaisesta keväästä ja elämänmenosta ylipäätään. Eli aloitetaan ihan perusteista. Helatorstai on siis aina torstai. Ja sen paikka kalenterissa se tulee pääsiäisestä tasan 40 päivää pääsiäissunnuntain jälkeen. Aivan. Ja tämä pohjautuu, niin kuin sanoit, kristilliseen perinteeseen. Se on Jeesuksen taivaaseen astumisen muistopäivä. Kyllä. Ja kirkoissa tämä näkyy edelleen. Siellä on Jumalan palveluksia silloin. Joo. Mutta vaikka tämä uskonnollinen juuri on olemassa, ja se on tietysti tärkeä osalle ihmisistä, niin täytyy sanoa, että ehkä suurimmalle osalle suomalaisista sen helatorstain merkitys nykyään on, hyvinkin arkinen. Miten niin arkinen? No siis se koetaan ihan ensisijaisesti tervetulleena lisävapaapäivänä, usein just keskellä sitä kiireisintä kevättä. Joo, totta. Ja tästä päästäänkin sitten siihen ilmiöön, mistä monet puhuu, se niin sanottu helatorstai-vapaa. Aivan. Eli kun se pyhäpäivä on torstai, niin tosi moni ottaa sen perjantain kanssa vapaaksi töistä tai koulusta. Juuri näin. Ja siitä saa sitten kätevästi sen 4 päivän miniloman. Just. Ja tämä on todella yleistä. Ja se 4 päivän vapaa, se osuu usein just siihen hetkeen, kun luonto alkaa ihan todenteolla herätä eloon sen pitkän ja pimeän talven jälkeen. Siksi helatorstai onkin monille suomalaisille vähän niin kuin epävirallinen startti kesälle. Tai ainakin sille kesämökkikaudelle. Se on merkki siitä, että valo ja lämpö on voittamassa. Joo, toi mökkeily tuntuu nousevan aina esiin helatorstaista puhuttaessa. Mitä se käytännössä silloin tarkoittaa? No, se tarkoittaa usein sitä, että kaupungit vähän tyhjenee, ihmiset suuntaa maaseudulle, järven rannoille, omille tai vuokratuille mökilleen. Okei. Ja siellä sitten laitetaan paikkoja kesäkuntoon, lämmitetään sauna ehkä ekaa kertaa talven jälkeen. Joo, ne perinteiset keväthommat. Just ne. Grillataan, ehkä kalastetaan, istutaan iltaan nuotion ääressä. Kyse on paljolti siitä luonnosta nauttimisesta ja rauhoittumisesta. Ja yhdessäolosta varmaan. Kyllä, yhdessäolosta perheen tai ystävien kanssa. Se on muuten aika erilaista verrattuna vaikkapa Saksaan. Siellä se sama päivä, Kristi Himmelfahrt, tunnetaan myös isänpäivänä. Ai Saksassa? Joo. Ja siihen voi liittyä vähän riehakkaampiakin miesten porukoiden retkiä, jotkut kulkee kärryjen kanssa ja juhlii. Suomessa tämä vietto on tyypillisesti paljon yksityisempää, perhekeskeisempää. Tuo on muuten hyvä pointti, eli se vahva yhteis luontoon ja tähän suomalaiseen mökkikulttuuriin, se leimaa helatorstaita tosi vahvasti. Ja se kevään ja valon tuntu sen pitkän pimeän kauden jälkeen, se on varmasti aika käsin kosketeltava. Nimenomaan. Mutta tämän kulttuurisen puolen lisäksi helatorstailla on myös ihan konkreettisia käytännön vaikutuksia. Ja ne sun on hyvä pitää mielessä arjessa. Mitä esimerkiksi? No, koska se on virallinen pyhäpäivä, niin yhteiskunnan rattaat pyörii vähän eri tavalla. Aivan. Eli monet palvelut on kiinni. Tähän kuuluu esimerkiksi koulut ja päiväkodit, Kyllä. pankit, posti ja useimmat virastot. Esimerkiksi Kela, joka hoitaa sosiaaliturvaa, ja Migri, eli maahanmuuttovirasto, ne on kiinni. Totta. Nämä asiat kannattaa siis hoitaa muina päivinä. Entäpä kaupat ja liikenne? No, ruokakaupat, ne on nykyään yleensä auki helatorstaina, mutta niiden aukioloajat saattaa olla lyhyemmät, vähän niin kuin sunnuntaina. Okei, hyvä tietää. Mutta Alko, eli se valtion alkoholimonopoli, se on poikkeuksetta kiinni pyhäpäivisin. Eli jos meinaat jotain juhlia järjestää, niin ostokset täytyy tehdä etukäteen. Joo, toi on tärkeä muistutus. Ja
Julkisen liikenteen osalta kannattaa olla tarkkana. Miten niin? No, bussit, junat ja ratikat, ne kulkee usein sunnuntai-aikataulujen mukaan. Eli harvemmin. Juuri niin, harvemmilla vuoroilla. Eli jos oot liikkeellä, niin tarkista aina ne aikataulut etukäteen, ettet sit joudu odottelemaan pysäkillä turhanpäiten. Joo, tämä on kyllä tärkeää käytännön tietoa, varsinkin jos olet vasta tutustumassa Suomeen. Helatorstai tarjoaa siis paitsi sen mahdollisuuden levähtää, niin myös aika oivan tilaisuuden havainnoida tätä suomalaista elämänmenoa. Sitä luonnon ja sen mökkielämän syvää merkitystä tässä kulttuurissa. Juuri näin. Se on päivä, jossa ne uskonnolliset juuret elää rinnakkain sen vahvan maallisen perinteen kanssa. Ja se perinne kytkeytyy nimenomaan kevääseen, siihen kesän odotukseen ja luontoon. Se on tavallaan mahdollisuus pysähtyä hetkeksi arjen keskellä. Kyllä, juuri niin. Mitä tämä kaikki sitten lopulta kertoo meille? Helatorstai on mun mielestä aika kiehtova esimerkki siitä, miten vanha alunperin puhtaasti uskonnollinen juhla voi saada uusia merkityksiä. Niinpä. Ja silleen sulautua osaksi sitä paikallista kulttuuria ja vuodenaikojen rytmiä. Erityisen kiinnostavaa tässä on just tuo luonnon ja vuodenkierron vahva läsnäolo. Se jotenkin nostaa esiin sen kysymyksen, että miten se kulttuuriympäristö ja elämäntapa muokkaa perinnettä ja antaa sille uuden sisällön sukupolvesta toiseen. Voitkin itse asiassa jäädä pohtimaan, että miten vastaavat vanhat pyhät on kenties muuttuneet tai säilyttäneet asemansa siinä kulttuurissa, mistä sinä tulet. Jos pidit tästä ja haluat kuulla lisää, tilaa podcastit suomeksi Podcasts in Finnish -soittolista. Kiitos.